Aloitetaan ilmeisesti seksistä. Seksistä on puhuttu koko alkusyksy Suomessa. Et jossain taholla ollaan ilmeisesti huolissaan suomalaisten seksitottumuksista taas kerran. Ja asialla on ollut siis ensimmäiseksi tämä suomalaisen seksitutkimuksen Grand Old Man Osmo Kontula, joka muistaakseni, eikö se ollut ihan tuossa elokuun alussa ilmestyi kirja, ja hän oli sit sitä mieltä, että suomalainen nainen ei tällä hetkellä niinku halua seksiä niin paljon kuin mies tarttisi. Ja sitten tuli Härkösen kirja, joka väitti, että suomalainen mies ei taas halua seksiä. Tästähän tuli tämmöinen soppa, että kumpi haluaa, kumpi ei halua. Eli tästä on tullut siis tämmöinen kansallinen keskustelu, että miesten mielestä naiset ei halua ja naisten mielestä miehet ei halua. Ja nettipalstat on täynnä tätä keskustelua. Ja sinänsä voisi sanoa, nyt kun tämän päivän näitä uutisia miettii näistä tehtaiden sulkemisista ja taas tuhansien työpaikkojen menetyksistä. Et sit jos ihmisen elämä on tarpeeksi rankkaa, niin onko tämä hirveän tärkeää pohdintaa, että todennäköisesti aika monet muut asiat vaikuttaa siihen, että mitä siellä vällyjen alla tapahtuu. Joo, se ei varmasti ole tällaisissa tilanteissa ihan ensimmäinen, mutta meinaat sä sitten tämmöinen keskustelu on sitten ihan turhaa? Ei se turhaa ole. Ja ihan jännä sinänsä, että se on se toinenkin Kontula aloittamassa toista keskustelua, eli Anna Kontula väittäri, väitöskirja Punainen Exodus, se ei ole vielä ilmestynyt, ja hän väittelee tässä syksyllä kanssa, niin musta siinäkin on aika raflaava tämä perusajatus, että hänhän tuulettaa näitä prostituutioon liittyviä kliseitä oikein kunnolla, että hänen väitöskirjassaan hän noin semmoinen yksinkertaistetusti se väittämä on, että kaikki prostituoidut tai suomalaiset seksiä kauppaavat naiset eivät ole pakolla tässä hommassa, vaan he tekevät tätä vapaaehtoisesti ja keikkaduunina, että hän haluaa niin kuin ravistella sitä käsitystä, että kaikki on jollain tavalla niin kuin ihmiskaupan uhreja. Ja tästä tulee varmaan aika hyvää pöllytystä, että osalle feministeistähän tämä on niin raju kuvio, että nainen itse haluaa tehdä tätä duunina, että sehän sotii kaikki niin kuin tämmöistä feminististä väittämää vastaan. Ja oikeastaan mä ymmärrän sen silleen, ihan hyvin tämän Anna Kontulan väitteen, että kun hän on sitä mieltä itsekin varmaan feministinä, että niin kuin nainen saa ruumillaan tehdä ihan mitä haluaa. Se on aika raflaavasti sanoa. Tuntuu muuten, että nämä seksipuheet, ne tuntuu menevän mediassa aika hyvin läpi. Tässähän mekin niistä puhutaan, mutta siis tuntuu, että media seksiä pullollaan. No kyllä siellä se on, ja ajattelisi nyt kuntavaaleja, nimenomaan. Kalenteria ja sitten on Big Brother-taloa, ja tuntuu, että ei sillä ole väliä, puhutaanko viihteestä vai politiikasta, nimenomaan. Vai kuinka vakavista siis asioista. Ihan läpi, se on mennyt läpi. Sillä kaupataan, sillä päästään ehkä kunnallisvaaliehdokkaaksi, sillä päästään ehkä eduskuntaankin, ja ainakin saadaan niin kuin yleisöjä. Ja nyt jos ajattelee, niin tämähän on niin kuin erittäin raflaava tämä Tuula Kuusisen, tämän perussuomalaisten naisjärjestön varapuheenjohtajan aloite, että bordellit pitäisi saada laillisiksi. Mut siis, et se on hänen ehkä tämmöinen niinku kuntavaaliteemansa. Uskotko tosiaan, niin kuin äsken sanoit, että seksillä voidaan siis ratsastaa todella jopa eduskuntaan asti? No ainakin tässä näkee tästä Tuula Kuusisen aloitteesta, että Timo Soinilla meni kyllä varmaan herne nenään tai kurkkuun, että nämä on niin semmoisia arkoja asioita, sehän me muistetaan siitä, kun eduskunnassa oli pari vuotta sitten tämä seksiostolakikeskustelu, niin kyllähän siinä tavallaan, se on äärimmäisen vaikea asia keskustella. Ihmisillä on hirveän paljon mielipiteitä, hyvin vähän tietoa. Mistä me puhutaan, kun me puhutaan prostituutiosta? Mutta onko tässä jotain, voidaanko ajatella, että tässä on jotain semmoista sukupolvien kuilua, onko nuorempi sukupolvi sitten valmiimpi keskustelemaan? Tai halukkaampi tässä takaa? Halukkaampi varmasti keskustelemaan. Ainakin näitä tämmöisiä poliittisesti korrekteja kliseitä on vähemmän. Ja jos Osmo Kontulaan taas palataan, niin hänhän on nyt ehdottanut, että kouluihin pitäisi saada tämmöisiä seksitaitokursseja ja näille, tälle ihan nuorelle sukupolvelle seksitaitokursseja. Ja toisaalla sitten niin kuin on ehdotettu, että kouluihin pitäisi saada näitä kondomiautomaatteja. Karkkiautomaatit vekset, kondomiautomaatit tilalle. Että kasvatetaanko tästä sukupolvesta sitten tämmöinen tosi avoin. Hypätään.